Siitä on ollut hetki sitten kun täällä käynyt. Sitten se vasta oli. Siis tekemässä YouTube-videoita kyllä. Kuvaat sen. No kuvaa. Kuuluuko mikki? Kyllä, minun tietääkseni. Sä voit kattoo sen. Ei! Katso se myöhemmin. Ei pysy sinä Yuji Itatori kaukana minusta. Aiko Rambo! No ainakin mä sain turpaa. Ei! Tää ei akseptaa sille, että täällä on 2 Yujia. Miten tää Primus? No hakkaa se! Mut ei ihan kerkes sillä. Asshole. Nää kaikki viinat. Ei se olisi päästämään minua tekemään mitään. Ei tää on mitenkään reiluita jotka. Niin coveriin tiimassa, niin täällä on niin monta samaa skinia kuin minä. Se jätkä leftos. Ei tampe. Voi ombo. Ui jumala, täällä on niinku... No täällä katolla, täällä on jotain 3 jätkää. Ei minun tietääkseni. Turpaa Joo, yritti räjäyttää näitä. Ei saa.
Siitä mä löin sua palvelle. Miten sun kauntuudessa keskustelussa vei? Ei väärä aika mä oon siinä. Millä logiikalla mä löin sua? Sä menit vierät, millä logiikalla mä ostin sua? Happy. Mä oon juttu. Nää tuli. Oh! Nyt oli melkein. Brother vs brother. Kumpi voittaa? Ei perse. Ai. Mitä vi? Tää on liian hyvää tol. Jes! Mut seivattiin. Ei mut pääsit. Läpi. Mitä sä tyyppi teet tässä? Sä joinasit mun ei saa ottaa täältä. Okay, pet. You asshole. Yo ho. Kukaan ei mess with the brothers. Prototypes. Ei toiminut. Tuli just se. Perse. Pöllö. Tarvitin pöllö. Mitä? Kuka sinä oot? Kenen sä pitää? Mä tiedän. Hyvää työtä. Bro, sä tulit just niinku mun naama eteen. Ja kuka tää todo joo? Mitä meihin filmataan? Muakin lähdettiin täällä hakkaa perse. Joo, siis mua hakkaa nää kaikki täällä. Mä kuolin. I'm bleeding out. Mitä mä selvisin tästä? Päivin saameri. Moi. Mennäänkö päkkiin takas meidän PvP:hen? Se on väärä henkilö. Ei väärä muu. Hei, siinä oli äsken mä näin gamblerin. Ei. Yrittääkö minua? Ei mä hakkasin sitä. Ei mä löydä sitä. Jes, maijin kikki toimi. Kyllä se oli maijin kikki. Mä melkein kuolin. Maija yhdessä. Mut lyöt hakaattiin. Ja sit mun bisento myös.
Mut lyötiin hengiltä Sanperin. Santtua koskettiin. Santtua kosketeltiin. Oh my god. Jusho, voi, ei perke. Ei. Pitää mankikikkaa. Mankikikki ei toiminut. Tähän ai. Jouso on ihan perseestä. Ei millään pahalla, mutta... Ei nyt! Ota muu kuikkuu pois, jos ei... Nuutti. It's time. Sait säkin uuri. Säkin sait. Ei! Ei jätkä, mitä sä nyt sinä? Oi vit. Oh! Kaikki muuvit. Ei jumaa. Tää on ihan rikki tää peli. Enää mä voi tehdä mitään enää. Mä voin nyt kerrankin. Mä voin sua. Ei jumaa. No piirsi, mut en mä voi, kun tää on tällainen fucking todo. Vielä se McDonald's-kojo yrittää hakata minut. Ja nyt sillä joku fucking kaveri rein kokuu tässä. Jättäkää nyt rauhaa. Ei vittu mulukku. Nää mua tiimaa. Vaihtuu hahmo tähän ärsytään, mistä kukaan ei tykkää. Minä vaihan hahmo, mistä kukaan ei enää tykkää. Mitä tuolla? Kyllä! Tempi. No, I'm probably... Ryum tinggi. Kyllä mä oon Glassmoose. Mäkin teen voin. Aika julma jätkä! Hei, se oli pahin! Eikä ollut. Mä pidin hauskaa. No se
On! Fuck you mean? Fuck you mean? Mä en oo keilaamalla. Minun puoliin paljon. Kun sä lähet et sä puoliin lähet pois. Oi hemmetti. Counter-attacki. Oh heuna. Okei. Oi, kato. Peppa! Et sä tappaa. En mä tarviikaan, mä vaan potkasin sinne. Ota vaan. Missä sä? Clouded. Niin mä räjäytin. Oli vahinko. Oli vahinko. Oli se vahinko. Kato kun en mä nähnyt minne mä aina. No en mä ollut täällä mitään. Ei vittu. Elä please. Sinne lähti. Mitä sä otit? Minä täytyy keskellä jos fight läpi silleen, joo moro. Okei. Ei, me lähdetään yhdessä. Lähdetään yhdessä. Käsi kädessä. Niinkö? Pitääkö me käsi kädessä? Pitääkö kakkaa? Pylly. No fair PvP menossa. Ei niitä ei voi enää. Sait olla Sup? Okei. No, mut se oli tällainen video. Nähdään me sitten ensi kerralla.